Oppitunti 1. Matkustusturvallisuus. Hei Anna, meidän pitäisi pitää tavaroitamme silmällä bussissa ollessamme. Täysin. Siellä voi olla tungosta ja asiat voivat helposti kadota. Pidän laukkuni aina lähellä ja tarkkailen taskuvarkaita. Se on fiksua. Yleensä kannan arvotavarani etutaskussa. Hyvä idea. On parempi olla varovainen, varsinkin kiireisissä paikoissa. Kyllä, ja meidän tulee pysyä valppaina ja tietoisia ympäristöstämme. Täsmälleen. Turvallisuus ennen kaikkea, varsinkin matkoilla. Oppitunti 2. Music Vibes. Hei Anna, se oli todella hyvää. Teit soitti upean sekoituksen vanhoja ja uusia kappaleita. Kuulin. Se kuulostaa hauskalta ajalta. Mikä oli suosikkikappaleesi? Pakastin, kun hän soitti tuota klassista 80-luvun hittiä. Se toi niin paljon muistoja mieleen. Nostalgia tekee musiikista aina nautinnollisempaa. Tanssivatko kaikki? Kyllä, tanssilattia oli täynnä. Se tuntui juhlalta. Se on mahtavaa. Hyvä DJ todella osaa luoda mahtavan tunnelman. Varmasti. En malta odottaa seuraavia juhlia. Oppitunti 3. Lukutaidon voima. Huomenta Anna, tiesitkö, että pelättiin, että lukeminen ja kirjoittaminen auttaisivat orjia pakenemaan viljelmiltä? Kyllä, se on todella traagista. Koulutus on aina ollut tehokas työkalu. Täysin. Tieto voi voimaannuttaa ihmisiä ja muuttaa elämää. On surullista, että jotkut yrittivät tukahduttaa sen. Mitä mieltä olet koulutuksesta nykyään? Uskon, että se on edelleen elintärkeää vapauden ja mahdollisuuksien kannalta. Ehdottomasti. Kaikilla pitäisi olla mahdollisuus opiskella. Koulutus voi avata niin monia ovia. Oppitunti 4. Ostokset. Hei Anna, oletko huomannut, kuinka tärkeää on laittaa ostokset ostoskoriin, kun olet tehnyt ostokset? Kyllä. Se todella auttaa pitämään kaiken järjestyksessä. Ja sitten voit työntää ostoskärrysi helposti ulos autoon. Täsmälleen. Se säästää aikaa ja estää tavaroiden unohtamisen. Ostatko mieluummin listalla vai vain siivettämällä? Teen aina listan, se auttaa minua pysymään keskittyneenä. Älykäs valinta. Listat voivat myös estää impulssiostot. Oppitunti 5. Villieläinseikkailut. Huomenta Anna, näitkö siellä villieläimiä? Kyllä, näin monia erilaisia eläimiä. Se oli hämmästyttävää. Mikä oli mielenkiintoisin tapaamasi eläin? Huomasin hirviperheen. He olivat niin siroja. Se kuulostaa kauniilta. Saitko kuvia? Minä tein. Näin myös värikkäitä lintuja lentelemässä ympäriinsä. Vau, luontokuvaus on niin palkitsevaa. Oppitunti 6. Racing Through Ranks. Hei Anna, tiesitkö, että hänestä tehtiin upseeri 21-vuotiaana? Se on vaikuttavaa. Hänen on täytynyt osoittaa hyviä johtamistaitoja. Kyllä, ja hän nousi vähitellen riveissä. Sen saavuttaminen vaatii omistautumista ja kovaa työtä. Täysin. Mikä mielestäsi motivoi ihmisiä nousemaan uraportaille? Uskon, että kunnianhimolla ja henkilökohtaisen kasvun halulla on suuri rooli. Ehdottomasti. Tavoitteiden asettaminen on avain menestykseen millä tahansa alalla. Oppitunti 7.
hauskoja aktiviteetteja. Hei Anna, viikonloppusuunnitelmiimme sopii jotain sopivaa. Täysin. Ajattelin, että voisimme käydä katsomassa paikallisia tapahtumia. Se on hieno idea. Millaisista toiminnoista olet kiinnostunut? Ehkä festivaali tai konsertti. Nämä on aina hauskoja. Kyllä. Elävä musiikki voi todella luoda hämmästyttävän tunnelman. Tarkistan myös seurakunnan toiminnan. Hyvää pohdintaa. Heillä on usein myös mielenkiintoisia työpajoja. Oppitunti 8. Urheilusaavutukset. Huomenta Anna, kuulitko Eriksonista? Hänellä oli lihaksikas, urheilullinen kroppa. Kyllä, tein. Häntä syytettiin usein epäoikeudenmukaisesta etuoikeudesta muihin naisiin nähden. On mielenkiintoista, miten yhteiskunta näkee voiman urheilussa. Eikö? Se herättää kysymyksiä oikeudenmukaisuudesta ja kilpailusta. Täsmälleen. Pitäisikö tällaisia etuja mielestäsi säännellä? Uskon, että kaikilla urheilijoilla tulee olla yhtäläiset mahdollisuudet kilpailla. Ehdottomasti. Kaikkien tulee pelata samoilla säännöillä. Oppitunti 9. Digitaalinen läsnäolo. Hei Anna, terveen digitaalisen läsnäolon ylläpitäminen on niin tärkeää tänään. Olen täysin samaa mieltä. Onko vinkkejä, miten se tehdään? Yksi tapa on tarkistaa säännöllisesti tietosuoja-asetukset sosiaalisessa mediassa. Se on fiksua. Henkilötietojesi suojaaminen on erittäin tärkeää. Toinen vinkki on miettiä ennen kuin julkaiset mitään nettiin. Kyllä, on helppo katua jotain myöhemmin. Sisällön kuratoineiti on avainasemassa. Täsmälleen. Meidän tulee keskittyä positiivisen ja merkityksellisen sisällön jakamiseen. Oppitunti 10. Majoitusongelmat. Huomenta Anna, voimmeko saada korvaavan huoneen, jos sitä ei voida korjata? Toivon niin. Olisi turhauttavaa, jos joutuisimme jäämään rikkinäiseen huoneeseen. Eikö? Mielestäni meidän pitäisi puhua siitä johdon kanssa. Kyllä, huolimme ilmaiseminen on tärkeää. Heidän pitäisi auttaa meitä. Täsmälleen. Ansaitsemme mukavan yöpymispaikan. Valmistellaan, mitä haluamme sanoa heille. Hyvä idea. Selkeys auttaa ratkaisemaan ongelman nopeammin. Oppitunti 11. Fitnessfokus. Hei Anna, olen huomannut, että olet näyttänyt todella hyvältä viime aikoina. Kiitos, John. Olen yrittänyt pysyä aktiivisena ja syödä terveellisemmin. Se on mahtavaa. Millaisia treenejä teit? Olen sekoittanut kardioa voimaharjoitteluun. Se pitää asiat mielenkiintoisina. Se kuulostaa tehokkaalta. Pitäisi varmaan joskus liittyä joukkoonne. Ehdottomasti. Ystävän kanssa treenaaminen tekee siitä hauskempaa. Kyllä, ja se on motivoivaa, että joku työntää sinua. Oppitunti 12. Opiskelija-alennukset. Huomenta Anna, ole hyvä. Opiskelijoiden alennushinta on 40 puntaa. Vau, se on hieno juttu. Onko rajoituksia? Kyllä, se on voimassa vain arkisin ja ruuhka-aikoina. Tuossa on järkeä. Aion ehdottomasti hyödyntää sitä. Se on fiksu tapa säästää rahaa matkoilla. Täysin. Oletko tarkistanut muita opiskelijoiden alennuksia? Löysin joitain myös museoita ja tapahtumia varten.
Oppitunti 13. Liikkuminen. Hei Anna, onko muita vaihtoehtoja kuin busseja ja metroja? Kyllä. Voit harkita pyöräilyä tai kyytienjakosovellusten käyttöä. Se on totta. Pyöräily on myös hyvä tapa pysyä kunnossa. Täsmälleen. Lisäksi se antaa sinulle mahdollisuuden tutustua alueeseen. Entä kävely? Se on ilmaista ja hyödyllistä terveydelle. Rakastan kävelyä. Se on rentouttavaa ja voit löytää uusia paikkoja. Ehdottomasti. Meidän pitäisi pian mennä kävelylle kaupunkiin. Oppitunti 14. Hotel Insights. Hei Anna, etsin hotellia, jolla on hyvä asiakaspalaute matkalleni. Se on fiksu liike. Oletko jo löytänyt vaihtoehtoja? Olen nähnyt muutaman, mutta haluan verrata niitä ensin. Hyvä idea. Mitä tekijöitä otat huomioon? Sijainti on tärkeä, sekä siisteys- ja palveluarvosanat. Ne ovat välttämättömiä. Miten yleensä löydät arvostelut? Katson matkasivustoja ja luen asiakkaiden kokemuksia. Se auttaa. Etsitkö myös kuvia? Kyllä. Kuvat voivat todella antaa sinulle kuvan paikasta. Olen samaa mieltä. Joskus valokuva voi tehdä päätöksen tai rikkoa sen. Täsmälleen. Haluan olla varma valinnastani. Oppitunti 15. Tasapainoinen ravitsemus. Huomenta Anna, olen miettinyt oikeita ruokaryhmien suhteita ruokavaliossamme. Se on hieno aihe. Mihin ryhmiin keskityt? Katson hedelmiä, vihanneksia ja proteiineja tasapainottaakseni aterioitani. Se on tärkeää. Onko sinulla jokin tietty suhde mielessä? Olen kuullut, että hyvä ohje on täyttää puolet lautasesta hedelmillä ja vihanneksilla. Se kuulostaa järkevältä. Entä proteiinit? Niiden pitäisi viedä noin 1/4 lautasesta, eikö niin? Kyllä, ja terveelliset rasvat ovat myös tärkeitä. Täysin. Rakastan avokadojen tai pähkinöiden lisäämistä terveellisten rasvojen saamiseksi. Ne ovat mahtavia valintoja. Kyse on monipuolisuudesta, eikö niin? Varmasti. Värikäs lautanen on iloinen lautanen. Oppitunti 16. Ainutlaatuisia aarteita. Hei Anna, rakastan löytää ainutlaatuisia tuotteita ostoksillani. Minä myös. Se on kuin löytäisi palan historiaa. Täsmälleen. Mikä on ainutlaatuisin esine, jonka olet löytänyt? Löysin kerran antiikkilampun kirpputorilta. Se on niin viehättävä. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Rakastan tarinoita vanhojen esineiden takana. Täysin. Jokaisella kappaleella on oma tarinansa. Oletko löytänyt jotain erityistä? Kyllä, löysin vintage-vinyylilevyn. Se on klassikko. Se on siistiä. Kuunteletko sitä usein? Kyllä minä. Vinyylin suuntissa on jotain erityistä. Oppitunti 17. Matkustusmukavuus. Hei Anna, ajattelin matkustusvaihtoehtoja, jotka sopivat myöhäisillan tai raskaille matkatavaroille. Se on hyvä huomio. Mitä sinä katsot? Tutkin hotelleja, joissa on 24 tunnin sisäänkirjautuminen. Älykäs valinta. Se voi todella lievittää matkastressiä. Lisäksi haluan jonnekin lähellä lentokenttää mukavuuden vuoksi. Se säästäisi varmasti aikaa. Oletko löytänyt hyviä? Pari,
mutta minun on ensin tarkistettava heidän arvostelunsa. Hyvä idea. Entä kuljetuspalvelut? Kyllä, se on toinen tekijä. Sillä voi olla suuri merkitys myöhään saapuville. Oppitunti 18. Selvyyden vuoksi lukeminen. Hei Anna, puhuin lomakkeiden täyttämisestä englanniksi. Se on tärkeää. Pidätkö sitä haastavana? Joskus, varsinkin jos ohjeet ovat epäselviä. Ymmärrän. Ohjeet ohjaavat yleensä prosessin läpi. Täsmälleen. Yritän seurata niitä tarkasti, mutta se voi olla hämmentävää. Älä huoli. Jos jäät jumiin, pyydä apua. Se on totta. Muistan hakea apua tarvittaessa. Kyse on oppimisesta ja kehittymisestä. Ehdottomasti. Jatkan lukutaitojeni harjoittelua. Oppitunti 19. Pastapassion. Hei Anna, tykkään tehdä kotitekoista pastaa herkullisella tomaattikastikkeella. Entä sinä? Se kuulostaa hämmästyttävältä. Pidän myös ruoanlaitosta, erityisesti vihannesten paistamisesta. Paistaminen on nopea ja pitää kasvikset rapeina. Onko sinulla suosikkiresepti? Teen usein värikkään kasvispaistin soijakastikkeella ja valkosipulilla. Naam, tuo kuulostaa terveeltä. Lisäätkö proteiineja? Kyllä, joskus lisään tofua tai kanaa lisämakua varten. Entä pastasi? Lisään yleensä tuoretta basilikaa ja ripaus parmesaania. Tuoreilla yrteillä on suuri merkitys. Teetkö pastasi tyhjästä? Kyllä minä. On hauskaa vaivata taikinaa ja kaulita se. Se on vaikuttavaa. Olen aina halunnut kokeilla pastan tekemistä. Sinun pitäisi. Se on helpompaa kuin miltä kuulostaa ja niin palkitsevaa. Oppitunti 20. Kansallinen henki. Hei Anna, kansallinen rohkeutemme on ollut selvää masennuksen ja sodan aikoina. Täysin. Silloin ihmiset yhdistyvät kohtaamaan yhteisiä vaaroja. Kyllä, nuo hetket määrittelevät kestävyyden kansakuntana. Mitkä historialliset tapahtumat jäävät sinusta mieleen? Suuri lama osoitti, kuinka yhteisöt tukivat toisiaan. Ja sotien aikana monet ihmiset puolustivat maataan rohkeasti. Täsmälleen. Nuo uhraukset muovasivat identiteettiämme. On innostavaa nähdä, kuinka rohkeutta voi nousta vastoinkäymisistä. Varmasti. Se muistuttaa meitä voimasta, joka meillä on yhdessä. Oppitunti 20. Kielellisten esteiden voittaminen. Hei Anna, olen huolissani kielimuurista matkustaessani, mutta opin muutaman lauseen. Se on loistava strategia. Jopa yksinkertaisilla tervehdyksillä voi olla vaikutusta. Täsmälleen. Aloitan sanoilla hei ja kiitos. Mitä muuta minun pitäisi tietää? Myös reittiohjeiden kysymisen oppiminen on todella hyödyllistä. Hyvä idea. Haluan tuntea oloni itse varmemmaksi tutkiessani. Pärjäät hienosti. Paikalliset arvostavat, kun kokeilet heidän kieltään. Toivon niin. Se tekee vuorovaikutuksesta mielekkäämpää. Täysin. Lisäksi se voi johtaa odottamattomiin ystävyyssuhteisiin. Olen innoissani uusista kulttuureista ja kielistä. Oppitunti 22. Tasapuoliset ratkaisut. Hei Anna, uskon, että vastuun ja resurssien tasapuolinen jako on avainasemassa ryhmätyössä. Olen täysin samaa mieltä.
Se varmistaa, että kaikki tuntevat olonsa arvostetuiksi ja osallistuvat tasapuolisesti. Täsmälleen, kun kaikilla on oma roolinsa, tiimi toimii tehokkaammin. Millaisia kokemuksia sinulla on tästä projektista? Yhdessä projektissa jaimme tehtäviä yksilöllisten vahvuuksien perusteella. Se kuulostaa tehokkaalta. Johtiko se parempiin tuloksiin? Kyllä, niin kävi. Kaikki olivat sitoutuneempia ja motivoituneempia. Se on hienoa kuulla. Miten varmistat oikeudenmukaisuuden? Säännöllinen sisäänkirjautuminen auttaa meitä tarvittaessa sovittamaan vastuita. Se on fiksu lähestymistapa. Se edistää avointa viestintää. Eniksemme. Se luo kannustavan ympäristön koko joukkueelle. Oppitunti 23. Runsaat aamiaisvalinnat. Huomenta, Anna. Kuulostaa kevyeltä. Pidän enemmän runsaasta aamiaisesta. Ai oikeesti. Mitä yleensä syöt? Rakastan kaurapuuroa, jonka päällä on hedelmiä ja pähkinöitä energiaksi. Se on ravitsevaa. Minulla on usein kananmunia ja täysjyvä paahtoleipää. Kananmunat ovat loistava proteiinin lähde. Lisäätkö jotain erityistä? Joskus lisään makua lisäämään pinaattia tai avokaadoa. Se kuulostaa herkulliselta. Rakastan myös avokadopaahtoleipää. Se on trendikästä syystä. Entä smoothieet? Pidän niistä nopeana aamiaisvaihtoehtona. Ne ovat niin virkistäviä. Ehdottomasti. Voit pakata niin monia ravintoaineita smoothieen. Yritän lisätä omaani lisää vihreitä. Oppitunti 24. Liiton vahvuus. Hei Anna, työntekijät ovat aina taistelleet oikeuksistaan, erityisesti urheilussa. Se on totta. Pelaajaliitto muutti urheilijoiden maisemaa. Täsmälleen he ovat vaatineet parempia palkkoja ja työoloja. On uskomatonta, kuinka yhtenäisiä heistä tulee puolustamaan tarpeitaan. Kyllä, työehtosopimusneuvotteluilla on ollut merkittävä vaikutus. Mitä muutoksia olet huomannut urheilussa tämän seurauksena? Urheilijoilla on nyt enemmän turvaa ja tukea terveydelleen. Se on välttämätöntä. He ansaitsevat tuntea olonsa turvalliseksi urallaan. Täysin. Kyse on oikeudenmukaisuudesta ja kunnioituksesta työpaikalla. Oppitunti 25. Teatterikuhina. Hei Anna, oletko kuullut uudesta 861-paikkaisesta Salteatterista, joka rakennettiin kaupungin eteläpäähän? Kyllä. On jännittävää saada uusi paikka. Millaisia tapahtumia he järjestävät? He suunnittelevat live-esityksiä, elokuvia ja jopa yhteisötapahtumia. Kuulostaa mahtavalta lisäykseltä. Luuletko sen houkuttelevan lisää kävijöitä? Ehdottomasti. Liikenne tälle alueelle tulee todennäköisesti lisääntymään merkittävästi. Ihmettelen, miten se vaikuttaa lähialueen paikallisiin yrityksiin. Se voisi tuoda lisää asiakkaita ravintoloihin ja kauppoihin. Se on totta. Vilkas alue voi hyödyttää kaikkia. En malta odottaa, että pääsen näkemään esityksen siellä. Oppitunti 26. Canyon Wonders. Hei Anna, oletko nähnyt kuvia viehättävästä Malikin Canyonista? Minulla on. Se näyttää upealta jyrkillä kallioilla ja kauniilla näkymillä. Kivien värit ovat henkeä salpaavat. Oletko koskaan käynyt? Ei vielä, mutta haluaisin vaeltaa sen ympärillä olevilla poluilla. San Vatpafallsin ukkonen lähistöllä on varmasti uskomatonta kuulla.
Voin kuvitella. Vesiputouksilla on rauhoittava ääni. Kyllä, ja maisema olisi täydellinen valokuvaukseen. Pitäisi suunnitella matka sinne pian. Se kuulostaa seikkailulta. Sinun pitäisi ehdottomasti. Se on loistava tapa olla yhteydessä luontoon. Oppitunti 27. Kengurufaktoja. Hei Anna, tiesitkö, että kuuluisin pussieläin on kenguru? Kyllä. Ne ovat kiehtovia olentoja. Mikä niissä on mielestäsi kiinnostavinta? Pidän siitä, että he voivat matkustaa suurilla nopeuksilla hyppiessään. Eikö? Ne voivat saavuttaa jopa 30 mailia tunnissa. Se on vaikuttavaa. Ja he käyttävät vahvaa häntäänsä tasapainoa. Täsmälleen. Oletko koskaan nähnyt sellaista henkilökohtaisesti? Näin niitä kerran villieläinpuistossa. Ne on niin energisiä. Lyön vetoa, että se oli hauskaa. Haluaisitko nähdä heidät luonnossa? Täysin. Olisi mahtavaa nähdä ne luonnollisessa elinympäristössään. Oppitunti 28. Kaupunkiliikenne. Aamulla, Anna, kuulin kuljetuspalvelun pysähtyvän useimmissa kaupungin hotelleissa. Se on kätevää. Se tekee liikkumisesta paljon helpompaa. Kyllä. Paljonko luulet sen maksavan? Olen nähnyt hintojen vaihtelevan muutamasta dollarista noin 20. Se on järkevää. Se on sen arvoista mukavuuden vuoksi. Ehdottomasti. Se säästää aikaa ja vaivaa varsinkin pitkän lennon jälkeen. Lisäksi on mukavaa olla huolehtimatta pysäköinnistä. Täsmälleen. Matkustellessani suosin julkista liikennettä. Minä myös. Se on loistava tapa kokea kaupunki. Oppitunti 29. Huonoista tavoista luopuminen. Hei Anna, mietin, kuinka vaikeampaa ihmisten on luopua huonoista tavoista joka vuosi. Kyllä, monet ihmiset kamppailevat sen kanssa. Veljeni sanoo, että se vaatii aikaa ja kärsivällisyyttä. Hän on oikeassa. Mistä tavoista on mielestäsi vaikeinta päästä eroon? Tupakointi ja epäterveellinen syöminen näyttävät olevan listan kärjessä. Ehdottomasti. Niissä on vahvat psyykkiset ja fyysiset komponentit. Entä liikunta? Joidenkin ihmisten on vaikea pysyä motivoituneena. Se on totta. Pienten tavoitteiden asettaminen voi auttaa ylläpitämään motivaatiota. Täysin. Pienikin edistys on edelleen edistystä. Johdonmukaisuus on avainasemassa, kun yrität päästä eroon tottumuksesta. Oppitunti 30. Reilu voitonjako. Hei Anna, pyrimme projektissamme tasapuoliseen voitonjakoon. Se on loistava lähestymistapa. Miten aiot toteuttaa sen? Annamme selkeät ohjeet kaikille osallistujille. Läpinäkyvyys on avainasemassa. Täysin. Se rakentaa luottamusta joukkueen jäsenten keskuudessa. Onko sinulla aikajanaa? Kyllä, olemme sitoutuneet pitkän aikavälin menestykseen, joten se on asteittainen prosessi. Tuossa on järkeä. Oletko kohdannut haasteita tähän mennessä? Muutama, enimmäkseen tasapainottamalla kaikkien odotuksia. On tärkeää puuttua niihin ajoissa, jotta vältytään myöhemmin suuremmilta ongelmilta. Olen samaa mieltä. Avoin viestintä auttaa meitä selviytymään kaikista vaikeuksista. Oppitunti 31. Huoneasetukset. Hei Anna, voimmeko vaihtaa toiseen huoneeseen tapaamista varten? Varma. Mikä nykyisessä huoneessa on vikana? Se on vähän meluisa, ja minun on vaikea keskittyä.
Ymmärrän. Haluan tarkistaa, onko toinen huone vapaana. Kiitos. Hiljaisempi tila auttaisi meitä todella keskittymään. Täysin. Hyvä ympäristö on tärkeä tuottavuuden kannalta. Täsmälleen. Mitä tekee mielestäsi täydellisen kokoushuoneen? Sanoisin, että hyvä valaistus ja mukavat istuimet ovat välttämättömiä. Ja tauluaivoria varten. Oppitunti 32. Mekkoostokset. Huomenta, Anna. Mitä etsit erityisesti? Etsin uutta mekkoa tuleviin häihin. Se kuulostaa hauskalta. Onko sinulla jokin tietty tyyli mielessä? Ajattelen jotain tyylikästä, mutta mukavaa. Se on loistava valinta. Mistä väreistä pidät? Rakastan syvää sinistä ja täyteläistä vihreää. Ne tuntuvat tyylikkäiltä. Nuo värit näyttäisivät upeilta. Oletko jo käynyt katsomassa kaupat? En vielä, mutta aion käydä ostoskeskuksessa tänä viikonloppuna. Lyön vetoa, että löydät jotain täydellistä. Oppitunti 33. Tuoksuhetket. Hei Anna, se tuoksuu ihanalta päälläsi. Onko se yksi? Kyllä, luulen niin. Se on uusi suosikki tuoksuni. Rakastan, kuinka se viipyy koko päivän. Mitä muistiinpanoja siinä on? Siinä on kukkaisia ja sitrushedelmiä, jotka ovat mielestäni virkistäviä. Se kuulostaa ihanalta. Käytätkö sitä erityistilaisuuksiin? Useimmiten, mutta rakastan käyttää sitä joka päivä, jotta se tuntuu hyvältä. Se on hieno idea. Miellyttävä tuoksu voi todella kohottaa mielialaa. Oppitunti 34. Työpäivitys. Huomenta, Anna. Onko päivityksiä työhakemuksesta? Kyllä, peukut pystyssä sinulle. Toivottavasti saat työpaikan. Kiitos. Kuulostaa mahtavalta tilaisuudelta. Mikä sinua siinä eniten innostaa? Pidän ajatuksesta työskennellä innovatiivisten projektien parissa. Se on upeaa. Luovuus on työssä niin tärkeää. Olen samaa mieltä. Lisäksi joukkue vaikuttaa todella yhteistyöhaluiselta. Yhteistyö johtaa usein uskomattomiin tuloksiin. Täsmälleen. Odotan todella innolla haastattelua. Oppitunti 35. Kulttuuritutkimus. Hei Anna, en voisi olla enempää samaa mieltä siitä, että paikalliset markkinat antavat sinulle maistiaisen paikallisesta kulttuurista. Täysin. Siellä voi oppia paljon ruuasta ja ihmisistä. Näin eikö? Tunnelma on aina eloisa ja täynnä elämää. Onko sinulla suosikkimarkkinat, joissa olet käynyt? Kyllä, rakastin sitä Barcelonassa. Värit ja tuoksut olivat upeita. Se kuulostaa uskomattomalta. Olen kuullut, että ruoka on tuoretta ja herkullista. Se on. Kokeilin paikallisia juustoja ja suolalihaa. Nam. Rakastan kokeilla uusia ruokia matkoillani. Mikä on mieleenpainuvin ruoka, jonka olet syönyt? Minulla oli paella, jonka vuoksi oli tarkoitus kuolla. Maut olivat niin rikkaat. Oppitunti 36. Sujuva kuljetus. Huomenta, Anna. Matkatavarani lähetettiin juuri määränpäähäni. Se on kätevää. Käytitkö erikoispalvelua? Kyllä, on palvelu, joka siirtää sen automaattisesti puolestasi. Vau, kuulostaa todella hyödylliseltä. Ei enää raskaiden laukkujen raahaamista. Täsmälleen.
Se tekee matkustamisesta niin paljon helpompaa ja vähemmän stressaavaa. Toivon, että useammissa paikoissa tarjotaan tätä palvelua. Minä myös. Se on pelin vaihtaja kiireisille matkailijoille. Onko se mielestäsi lisäkustannusten arvoinen? Ehdottomasti. Mukavuus on jokaisen pennin arvoinen. Oppitunti 37. Maisemat näkymät. Hei Anna, kuljitko luonnonkaunilla reitillä vuorten läpi? Kyllä, tein. Se oli loistava tapa tutustua kaupunkiin ja ihailla näkymiä. Veikkaan, että maisema oli kaunis. Mitä näit? Kaikkialla oli upeita laaksoja ja jokia. Se tuntui maalaukselta. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Pysähdytkö valokuvaamaan? Tietenkin. Otin niin paljon kuvia maisemista. En malta odottaa näkeväni heidät. Luonto tarjoaa aina parhaat taustat. Oppitunti 38. Konferenssikokemukset. Huomenta Anna, oletko osallistunut tällaisiin konferensseihin aiemmin? Kyllä, olen osallistunut muutamaan. Se on loistava tilaisuus verkostoitua. Olen samaa mieltä. Uusien ihmisten tapaaminen alallasi voi avata ovia. Täsmälleen. Lisäksi opit niin paljon kaiuttimista. Kuka oli inspiroivin puhuja, jonka olet kuullut? Eräs nainen puhui teknologian innovaatioista. Se kuulostaa kiehtovalta. Mihin hän keskittyi? Hän korosti sopeutumiskyvyn merkitystä urallamme. Niin arvokas oppitunti. Pidän sen mielessä. Oppitunti 39. Voiton kalastus. Hei Anna, tiesitkö, että monien veneiden omistajien mielestä on kannattavampaa viedä turisteja kalastamaan? Todella. Tuossa on järkeä. Sen täytyy olla hauskempaa kuin itse kalastaminen. Täsmälleen. Turistit ovat usein valmiita maksamaan kokemuksesta. Millaisia kaloja he yleensä pyytävät? Kummerit ja äyriäiset ovat erittäin suosittuja rannikkoalueilla. Nämä on herkullisia. Haluaisin kokeilla niiden kalastusta. Se on hauska kokemus etenkin perheen tai ystävien kanssa. Oppitunti 40. Ajanhallintavinkkejä. Hei Anna, kuinka hallit aikasi tehokkaasti projektin aikana? Keskityin asettamaan kullekin tehtävälle selkeät määräajat. Se piti minut raiteilla. Se on fiksu strategia. Minusta on myös hyödyllistä priorisoida tehtäväni. Täysin. Kyse on siitä, että tietää, mikä on kiireellistä ja tärkeää. Käytätkö työkaluja ajanhallintaan? Kyllä, käytän suunnittelijasovellusta, joka lähettää minulle muistutuksia. Se on niin kätevää. Minun täytyy kokeilla sitä. Kirjoitan yleensä asioita muistiin, mutta sovellus kuulostaa helpommalta. Se todella on. Lisäksi voin käyttää sitä puhelimellani mistä tahansa. Se on täydellinen pysyä järjestyksessä liikkeellä. Oppitunti 41. Junamatkasuunnitelmat. Hei Anna, onko olemassa erilaisia junia, joilla voit matkustaa kaupunkiin? Kyllä, vaihtoehtoja on useita. Milloin aiot mennä? Tai perän mennä lauantaina. Mitä suosittelette? Pikajuna on nopein, mutta myös maisemajuna on kaunis. Se kuulostaa houkuttelevalta. Kuinka kauan maisemajuna kestää? Se kestää noin tunnin kauemmin, mutta näkymät ovat sen arvoisia. Pakastan hyvää näkymää.
Ehkä sitten lähden maisemareitille. Hieno valinta. Nautit maisemista matkan varrella. En malta odottaa, että pääsen näkemään sen. Oppitunti 42. Vaatteiden ostaminen. Huomenta, Anna. Haluatko katsoa miesten osastolta uusia vaatteita? Varma. Mennään sinne. Heillä on monia vaihtoehtoja. Mitä tyylejä olet kiinnostunut löytämään? Etsin jotain rentoa, mutta tyylikästä ehkä kivaa paitaa. Se kuulostaa täydelliseltä. Pidätkö jostain erityisestä väristä? Pidän maanläheisistä sävyistä, ne sopivat hyvin kaiken kanssa. Hyvä valinta. Ne ovat monipuolisia ja trendikkäitä juuri nyt. Täsmälleen. Katsotaan, mitä heillä on varastossa. Olen varma, että löydät jotain, mistä pidät. Oppitunti 43. Palahistoriaa. Hei Anna, tiesitkö, että Otto perusti tektiiniä myyvän yrityksen Amsterdamissa vuonna 1934? Ei, en tehnyt. Se on mielenkiintoinen pala historiaa. Kyllä, on kiehtovaa, kuinka pienet yritykset voivat kasvaa ajan myötä. Ihmettelen, mikä inspiroi häntä perustamaan yrityksen. Luultavasti tarvitaan laadukkaita elintarvikkeita. Tektiini on välttämätöntä hilloille. Tuossa on järkeä. On hämmästyttävää, kuinka yksi idea voi johtaa menestykseen. Täsmälleen. Se osoittaa innovaation ja yrittäjyyden voiman. Oppitunti 44. Matkustaminen ulkomaille. Huomenta, Anna. Entä viisumi? Näytänkö sen myös täällä? Kyllä, he tarkastavat passisi ja viisumisi rajalla. Selvä. Haluan varmistaa, että minulla on kaikki valmiina. Asiakirjat on aina hyvä tarkistaa ennen matkaa. Täysin. En halua yllätyksiä lentokentälle. En minäkään. Oletko tarkistanut, tarvitsetko lisälomakkeita? Minä tein. Vain tavallinen tulli-ilmoitus. Täydellinen. Sitten olet valmis matkaasi varten. Toivon niin. Olen innoissani edessä olevasta seikkailusta. Oppitunti 45. Toimituksen jännitys. Hei Anna, minulle on ilmoitettu, että tilauksesi toimitetaan muutamassa minuutissa. Se on hienoa. En malta odottaa, että näen mitä tilasin. Mitä sait? Jotain jännittävää. Kyllä, joitain uusia kirjoja ja muutamia keittiötarvikkeita. Kuulostaa hauskalta yhdistelmältä. Aiotteko kokeilla uusia reseptejä? Ehdottomasti. Olen halunnut kokeilla leivontaa. Leipominen voi olla niin palkitseva. Mitä aiot tehdä ensin? Ajattelin kokeilla suklaakakkua. Se on klassikko. Nam. Mikään ei voita kotitekoista kakkua. Haluaisin maistaa sitä. Oppitunti 46. Maksaminen uloskäynnissä. Hei Anna, tuo on uloskäynti sieltä. Oletko valmis maksamaan? Kyllä, mennään. Hyväksyvätkö he luottokortit? Uskon, että he tekevät, mutta tarkistetaan tiskiltä. Hyvä idea. Aina on parempi olla turvassa kuin katua. Täsmälleen. Inhoan sitä, että jään kiinni ilman tarpeeksi rahaa. Sama täällä. On niin kätevää käyttää kortteja nykyään. Varmasti. Lisäksi he tarjoavat usein palkkioita kulumisesta. Oppitunti 47. Hopeareunuksen löytäminen. Hei Anna,
Vaikeissa tilanteissa etsin aina hopeaa. Se on positiivinen ajattelutapa. Miten selvität eri tilanteiden haasteista? Yritän keskittyä siihen, mitä voin oppia heiltä. Se auttaa minua kasvamaan. Se on hieno lähestymistapa. Muistutan itseäni usein, että jokainen haaste on mahdollisuus. Täsmälleen. Kaikki on kiinni perspektiivistä. Mikä on viimeaikainen haaste, jonka kohtasit? Minulla oli vaikea projekti töissä, mutta opin paljon ryhmätyöstä. Se on mahtavaa. Ryhmätyö voi todella tuoda esiin ihmisten parhaat puolet. Oppitunti 48. Töiden ja hauskanpidon tasapainottaminen. Hei Anna, kotona on niin paljon tekemistä. Kerro minulle siitä. Kotityöt vievät paljon aikaa. Tunnen usein olevani ylivoimainen kaikesta tehtävälistallani. Sama täällä. Yritän jakaa sen pienempiin tehtäviin. Se on tiksua. Se tekee siitä hallittavamman. Täsmälleen. Lisäksi palkitsen itseni tauoilla muutaman askareiden suorittamisen jälkeen. Rakastan sitä ideaa. Pienellä motivaatiolla pääsee pitkälle. Varmasti. Mikä on lempitapasi rentoutua töiden jälkeen? Nautin hyvän elokuvan katsomisesta tai kirjan lukemisesta. Oppitunti 49. Urheilu ja viihde. Hei Anna, tiesitkö, että tennis ja golf ovat myös suosittuja monissa maissa? Kyllä. Heillä on valtava seuraaja, etenkin Isossa Britanniassa ja Yhdysvalloissa. Täsmälleen. Mikä tekee niistä mielestäsi niin houkuttelevia? Mielestäni se on taidon ja strategian yhdistelmä. Lisäksi niitä on hauska katsoa. Varmasti. Entä Las Vegasin ylelliset esitykset? Ne ovat maailmankuuluja. Oi, ehdottomasti. Tuotannon laatu on hämmästyttävä. Oletko nähnyt yhtään? Kävin Taikashoussa viime vuonna. Se oli mieleenpainuva. Se kuulostaa jännittävältä. Haluaisin nähdä Cirque du Soleilin esityksen. Minä myös. Akrobatia on uskomatonta. Se on kuin taidetta liikkeessä. Oppitunti 50. Urheiluperintö. Huomenna Anna, luin, että joistakin urheilulajeista tuli kuuluisia maissa, joilla on siteitä Isoon Britanniaan. Se on totta. Kanadan ja Australian kaltaisilla mailla on rikas urheilukulttuuri. Kyllä, kriketti ja rugby ovat täydellisiä esimerkkejä. Oletko koskaan katsonut ottelua? Minulla on. Tunnelma on sähköinen, varsinkin mestaruuskilpailujen aikana. Voin kuvitella. Mikä mielestäsi houkuttelee ihmisiä näihin urheilulajeihin? Ryhmätyö ja strategia todella houkuttelevat faneja. Se on jännittävää. Ehdottomasti. Lisäksi urheilun takana oleva historia lisää niiden viehätysvoimaa. Oppitunti 51. Ota siitä irti. Hei Anna, joskus asiat eivät tapahdu haluamallani tavalla. Voin samaistua. Miten yleensä käsittelet näitä tilanteita? Yritän ottaa tilanteesta kaiken irti ja pysyä positiivisena. Se on hieno ajattelutapa. Etsin aina jotain hyvää jokaisessa haasteessa. Kyllä. Hopeavuoren löytäminen voi todella auttaa sinua selviytymään. Täysin. Oletko löytänyt viime aikoina jotain positiivista? Opin uuden taidon, kun käsittelin vaikeaa projektia. Oppitunti 52. Tavoitteiden asettaminen. Hei Anna, kyllä se on haastavaa, mutta edut ovat sen arvoisia. Täysin.
Haluan asettaa itselleni tavoitteita tälle vuodelle. Se on hieno idea. Millaisia tavoitteita sinulla on mielessä? Ajattelen kuntotavoitteita ja ehkä uuden taidon oppimista. Nämä ovat erinomaisia alueita, joihin kannattaa keskittyä. Onko mielessäsi jokin tietty taito? Haluaisin oppia soittamaan kitaraa. Se kuulostaa hauskalta. Oletko koskaan soittanut mitään soittimia aiemmin? Vain pieni piano, kun olin nuorempi. Toivottavasti se auttaa. Luultavasti tulee. Pienillä harjoituksilla aloittaminen voi todella auttaa. Oppitunti 53. Auton luovutus. Huomenta, Anna. Oletko valmis jättämään auton? Kyllä. Onko sinulla tärkeitä yksityiskohtia, jotka meidän pitäisi muistaa? Varmista vain, että tarkistat palautuksen sijainnin. Oikein. Inhoaisin eksyä. Onko sinulla osoite? Kyllä, kirjoitin sen ylös. Se on vain muutaman korttelin päässä. Täydellinen. Mihin aikaan meidän pitää olla paikalla? Meidän tulee saapua vähintään 15 minuuttia aikaisemmin, jotta vältytään mahdollisilta ongelmilta. Oppitunti 54. Budjettineuvottelut. Hei Anna, ymmärrän kantasi. Budjettimme on kuitenkin rajallinen. Minä näen sen. Voimmeko neuvotella vähän? Uahamaa. Mitä säätöjä voisimme mielestäsi tehdä? Ehkä voimme aloittaa vähentämällä joitain tarpeettomia kuluja. Se voisi toimia. Onko olemassa tiettyjä alueita, joita voimme mielestäsi vähentää? Ehkä voisimme alentaa tarvikkeiden kustannuksia. Se kuulostaa järkevältä. Suunnitellaan yhdessä uusi suunnitelma. Oppitunti 55. Saaristoelämä. Hei Anna, koska saarella ei ollut paljon teollisuutta, monilla ei ollut paljon rahaa. Se on totta. Tämän seurauksena he tyytyivät siihen, mitä heillä oli. Täsmälleen. On mielenkiintoista, kuinka kekseliäitä ihmiset voivat olla vaikeissa tilanteissa. Ihailen sitä. He löysivät usein luovia ratkaisuja arjen ongelmiin. Kuulitko heidän perustamastaan yhteisöpuutarhasta? Kyllä. Se on loistava tapa kasvattaa ruokaa ja jakaa resursseja. Se todella osoittaa, kuinka yhteisö voi menestyä haasteista huolimatta. Oppitunti 56. Matka-aikataulu. Hei Anna, tiedätkö juna-aikataulut? En ole varma, mutta asemalla on infokoppi. Se on hyvä idea. He voivat auttaa meitä löytämään oikeat ajat. Täsmälleen. Toivottavasti meidän ei tarvitse odottaa liian kauan. Minä myös. Onko sinulla mielessä jokin tietty juna? Ajattelin sitä, joka lähtee kello 15. Se kuulostaa täydelliseltä. Meidän pitäisi päästä sinne aikaisin varmuuden vuoksi. Oppitunti 57. Pakkausvinkkejä. Huomenta Anna, älä huoli, voin antaa sinulle pakkausminkkiä. Se olisi hienoa. Mitä minun pitäisi pakata matkalleni? Paloita välttämättömistä vaatteista, kuten mukavista asuista nähtävyyksiin tutustumista varten. Hyvä idea. Pitäisikö minunkin pakata takki? Ehdottomasti. Vaikka se on lämmin, se voi olla kylmä yöllä. Entä kylpytuotteet? Pitäisikö minun tuoda matkakokoisia? Kyllä, matkakokoiset ovat täydellisiä säästämään tilaa. Oppitunti 58. Vaellussuunnitelmat. Hei Anna, oletko tehnyt matkasuunnitelmia viime aikoina?
Kyllä, olen ajatellut lähteä vaellusretkelle. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Minne aiot mennä? Haluan tutustua läheiseen kansallispuistoon. Hieno valinta. Onko sinulla jokin tietty peitti mielessä? Kuulin, että Blue Ridge Trail on kaunis tähän aikaan vuodesta. Olen myös kuullut sen. Oletko menossa yksin vai ystävien kanssa? Oppitunti 59. Vauvan varusteet. Hei Anna, se on välttämätöntä kävelylle vauvan kanssa. Täysin. Onko kantoreppu mielestäsi tarpeellista? Kyllä, uskon, että se helpottaa asioita paljon. Millaista suosittelet? Pehmeärakenteinen kantolaukku on yleensä erittäin mukava. Se kuulostaa hyvältä. Voiko sitä käyttää myös taaperoille? Useimmat niistä voidaan säätää eri ikäisille. Oppitunti 60. Lentokentän turvallisuus. Hei Anna, katso, siellä on turvatarkastus. Hienoa. Muista ottaa kengät pois. Tai Ja älä unohda ottaa Unohdan kannettavaa aina myös tietokonetta. vesipulloni. Laita se vain lokeroon pussi kanssa. Hyvä idea. Toivottavasti jono ei ole liian pitkä. Sama täällä. Pysytään kärsivällisinä ja selvitään nopeasti. Oppitunti 61. Juhlavalmistelut. Hei Anna, vieraillamme on hauskaa. Tiedän. Mitä muuta meidän pitäisi ostaa juhliin? Entä jotkut juhlahatut ja meluntekijät? Hieno idea. Ne tuovat iloa juhlaan. Ja ehkä ilmapalloja. Ne piristävät todella tunnelmaa. Kyllä. Värikkäät ilmapallot saavat kaiken tuntumaan juhlavalta. Pitäisikö meidänkin hankkia välipaloja ja juomia? Ehdottomasti. Sormenruuat ovat aina hitti juhlissa. Tehdään lista, jotta emme unohda mitään. Oppitunti 62. Taukoaika. Huomenta Anna. Pitäisikö meidän mielestäsi pitää 10 minuutin tauko ennen kuin aloitamme uudelleen? Se kuulostaa hyvältä. Voisin käyttää lyhyttä lepoa. Mitä teet tauoillasi? Yleensä nappaan välipalaa tai venyttelen vähän. Venyttely on tärkeää. Tykkään kävellä nopeasti. Se on hyvä tapa virkistäytyä. Pitäisikö meidän asettaa ajastin? Kyllä, sillä tavalla emme menetä ajantajua. Oppitunti 63. Viestintä ihmissuhteissa. Hei Anna, kun kyse on suhteista, älä pelkää pyytää mitä haluat. Täysin. Viestintä on avainasemassa. Mikä on mielestäsi tärkein asia, josta keskustellaan? Uskon, että rajojen asettaminen on ratkaisevan tärkeää terveen suhteen kannalta. Samaa mieltä. Se auttaa molempia osapuolia ymmärtämään toisiaan paremmin. Miten yleensä lähestyt arkaluonteisia aiheita? Yritän olla rehellinen, mutta myös heidän tunteitaan huomioiva. Oppitunti 64. Jokimyytit. Hei Anna, luin joesta, jossa on kiviä. Todella. Mikä tarina sen takana on? Ihmiset uskoivat, että jumalat auttaisivat vietonta naista ja antaisivat hänen kellua. Se on kiehtovaa. Oppitunnin opettaminen kuulostaa myytiltä.
Kyllä, se osoittaa, kuinka usko voi muokata tarinoita. Luuletko, että muissa kulttuureissa on samanlaisia tarinoita? Ehdottomasti. Monissa kulttuureissa on myyttejä joista ja luonnosta. Oppitunti 65. Keittiön perustarvikkeet. Huomenta, Anna. Nuo keittiövälineet ovat välttämättömiä. Täysin. Haluan myös monitoimikoneen. Hieno valinta. Se tekee ruoanlaitosta niin paljon helpompaa. Mitä ominaisuuksia minun pitäisi etsiä monitoimikoneesta? Etsi monipuolinen malli, jossa on useita liitteitä. Tuossa on järkeä. Haluaisin sellaisen, joka on myös helppo puhdistaa. Siivous on tärkeää. Astianpesukoneen kestävä malli on ihanteellinen. Oppitunti 66. Matkasuunnitelma. Hei Anna, mietin matkareittiänne. Tuo kuulostaa hyvältä lähtökohtalta. Mitä sinulla on mielessä? Haluan sisällyttää mukaan joitain suosittuja turistikohteita, mutta myös muutamia piilotettuja helmiä. Se on hieno idea. Kuinka voin valita oikeat käyntikohteet? Voit etsiä suosituksia verkosta tai kysyä paikallisilta heidän suosikkejaan. Totta. Rakastan löytää paikkoja, joita ei ole oppaissa. Täsmälleen. Se tekee matkasta ikimuistoisemman. Pitäisikö meidän myös suunnitella seisokkeja? Oppitunti 67. Suunnittelutyöt. Huomenta, Anna. Tiesitkö, että luiska ratkaistiin 35 puisen lukon sarjalla? Todella. Se kuulostaa kiehtovalta. Miten ne toimi? Nämä lukot kantoivat laivan 327 jalkaa ylös jyrkkää maastoa pitkin. Vau! Se on vaikuttava insinöörihaaste. Se todella on. Voitko kuvitella käyttäväsi noita lukkoja aikoinaan? Se on vaatinut paljon tiimityötä ja koordinaatiota. Täysin. On hämmästyttävää, kuinka he onnistuivat niin monimutkaisissa tehtävissä ilman modernia tekniikkaa. Oppitunti 68. Markkinointistrategiat. Hei Anna, kuinka parantaisit sosiaalista mediaa? Se kuulostaa hyvältä. Mitä strategioita meidän tulisi harkita? Voisimme lisätä verkkomainoksiamme ja olla enemmän seuraajien kanssa. Kyllä. Säännöllisten päivitysten julkaiseminen ja kommentteihin vastaaminen on tärkeää. Myös katseen vangitsevien visuaalien käyttö voi herättää enemmän huomiota. Ehdottomasti. Ihmiset rakastavat eloisia valokuvia ja videoita. Pitäisikö meidän myös tehdä yhteistyötä oman markkinaraon vaikuttajien kanssa? Oppitunti 69. Kokouksen ajoittaminen. Hei Anna, kuulostaa hyvältä. Mikä päivä toimii sinulle? Entä ensi keskiviikkona kello 14? Se toimii minulle. Pitäisikö meidän tavata kahvilassa? Kyllä, se on mukava paikka keskustella ideoista. Täydellinen. Haluatko valmistella kokouksen esityslistan? Voin kirjoittaa ylös tärkeimmät kohdat, jotka meidän on käsiteltävä. Hienoa. Näin voimme pysyä järjestäytyneinä ja keskittyneinä. Oppitunti 70. Ajattelutavan poistaminen. Hei Anna, siivoaessani kysyn itseltäni, tuoko esine minulle iloa vai onko se käytännön tarkoitus? Se on fiksu lähestymistapa. Se auttaa sinua päättämään, mitä säilyttää. Täsmälleen. Kyse on tilan luomisesta, jossa tuntuu hyvältä olla. Olen samaa mieltä. Joskus asioista luopuminen voi olla vapauttavaa. Oletko kokeillut tätä menetelmää aiemmin? Kyllä,
se todella muutti kotiani. Minun täytyy kokeilla sitä. Kuulostaa virkistävältä tavalta purkaa turvotusta. Oppitunti 71. Akateeminen tasapaino. Hei Anna, mielestäni opintojen pitäisi täydentää toisiaan. Olen täysin samaa mieltä. On tärkeää tukea toisiaan. Toiseksi meillä on paineita sekä yliopistoltamme että akateemisista kollegoiltamme menestyä hyvin. Kyllä, se voi olla ylivoimaista. Miten hallitset tuota painetta? Yritän pysyä järjestyksessä ja asettaa realistisia tavoitteita. Se on fiksu lähestymistapa. Tykkään jakaa tehtävät pienempiin osiin. Täsmälleen. Se saa kaiken tuntumaan saavutettavissa olevalta. Oppitunti 72. Työ- ja perhe-elämän tasapaino. Huomenta Anna, miten tasapainotat työn ja elämän? Se voi olla haastavaa. Priorisoin tehtävän ja asetan rajat. Se on välttämätöntä. Mitä vinkkejä sinulla on näiden rajojen asettamiseen? Pyrin pitämään työaikani tiukkana ja välttämään ylitöitä. Hieno idea. Se auttaa suojaamaan henkilökohtaista aikaasi. Kyllä, ja varaan myös säännöllisiä taukoja latautuakseni. Se on hyvä strategia. Pieni seisokki voi lisätä tuottavuutta. Oppitunti 73. Hotellin palvelut. Hei Anna, mielestäni tietokoneiden ja tulostimien käyttö täydentää hotellivieraita. Täysin. Se on kätevä niille, jotka tarvitsevat työtä matkoilla. Pitäisikö hotellien mielestänne tarjota nämä palvelut ilmaiseksi? Kyllä, se lisää arvoa heidän palveluilleen ja parantaa vieraiden kokemusta. Olen samaa mieltä. Lisäksi se osoittaa, että hotelli välittää asiakkaidensa tarpeista. Täsmälleen. Vieraat arvostavat näiden resurssien saatavuutta. Ehkä meidän pitäisi ehdottaa tätä paikallisille hotelleillemme. Oppitunti 74. Matkan parannukset. Hei Anna, se on hyvä idea. Se tekee matkasta nautinnollisempaa. Tiedän. Paikallisten kokemusten lisääminen voi luoda pysyviä muistoja. Millaisia aktiviteetteja meidän pitäisi mielestäsi sisältää? Ehkä opastettuja kierroksia tai ruoanlaittokursseja. Noi kuulostaa hauskoilta. Ne tarjoavat ainutlaatuisen tavan tutustua kulttuuriin. Täysin. Lisäksi se on loistava tapa tavata muita matkailijoita. Varmista, että tutkimme joitain vaihtoehtoja ennen kuin lähdemme. Oppitunti 75. Ohjeet supermarkettiin. Anteeksi, voisitko kertoa minulle, kuinka pääsen lähimpään supermarkettiin? Varma. Se on vain muutaman korttelin päässä. Hienoa. Pitäisikö minun kääntyä kulmasta vasemmalle vai oikealle? Käänny vasemmalle, niin se on oikealla puolellasi. Kiitos. Onko helppo löytää? Kyllä, etsi vain iso punainen merkki. Täydellinen. Lähden nyt sinne. Oppitunti 76. Tee itse mielenrauha. Hei Anna, nämä T7-toimenpiteet antavat meille varmasti mielenrauhan. Olen samaa mieltä. Mitä erityisiä toimenpiteitä ajattelet? Yksinkertaisia asioita, kuten palovaroittimien ja turvavalojen asentaminen. Nämä on mahtavia ideoita. Ne todella parantavat kodin turvallisuutta. Lisäksi voimme myös luoda hätäsuunnitelman perheillemme. Kyllä. Suunnitelman avulla on helpompi pysyä rauhallisena hätätilanteissa.
Voisimme jakaa vinkkimme ystävien kanssa auttaaksemme heitäkin. Oppitunti 77. Taksihintojen tutkimus. Huomenta, Anna. Voimme tutkia tyypillisiä taksihintoja etukäteen. Hyvä idea. Se auttaa meitä budjetoimaan matkamme paremmin. Meidän tulee myös kysyä paikallisilta suosituksia luotettavista palveluista. Täysin. Paikalliset tietävät usein parhaat vaihtoehdot. Pitäisikö meidänkin mielestäsi ladata taksisovellus? Kyllä, se voisi helpottaa meitä saapuessamme. Lisäksi voimme vertailla eri sovellusten hintoja säästääksemme rahaa. Oppitunti 78. Väripsykologia. Hei Anna, olen myös käyttänyt lämpimiä värejä, kuten oranssia ja keltaista, lisäämään energiaa ja innostusta. Se on mielenkiintoista. Nuo värit luovat todella elävän tunnelman. Täsmälleen. Ne voivat saada tilan tuntumaan kutsuvammalta. Vaikuttaako värin valinta mielestäsi mielialaa merkittävästi? Täysin. Värit voivat vaikuttaa siihen, miten tunnemme ja käyttäytymme. On kiehtovaa, kuinka niinkin yksinkertainen asia kuin väri voi muuttaa kokemustamme. Eikö? Haluaisin tutustua enemmän väripsykologiaan. Oppitunti 79. Puutarhanhoidon perusasiat. Hei Anna, mitä sinulla on puutarhassasi? Minulla on yrttejä, kuten basilika ja minttu. Ne ovat mahtavia valintoja. Ne ovat hyödyllisiä ruoanlaitossa. Kyllä, tykkään lisätä tuoreita yrttejä aterioihini. Kasvatako muuta? Minulla on myös tomaattia ja paprikaa. Niitä on helppo hoitaa. Se kuulostaa herkulliselta. Kotitekoisilla kasviksilla on suuri ero maussa. Oppitunti 80. Budjettimatkailuvinkkejä. Huomenta, Anna. Se on siksua. Onko muita ehdotuksia edulliseen matkustamiseen? Kyllä. Voisimme harkita joukkoliikenteen käyttöä taksin sijaan. Hyvä idea. Se on yleensä paljon halvempaa. Myös majoituksen ennakkovaraus voi säästää rahaa. Ehdottomasti. Lisäksi voimme etsiä tarjouksia verkossa. Äläkä unohda tarkistaa ilmaiset aktiviteetit kohteessamme. Täsmälleen. Paikallisiin puistoihin tai museoihin tutustuminen voi olla hauskaa ja ilmaista. Oppitunti 81. Inspiraatio kirjoittamiseen. Hei Anna, hän on saavuttamassa suosiota nopeasti. Hänen kirjoitustyylinsä on uskomaton. Tiedän. Se on virkistävää ja ainutlaatuista. Mistä pidät siinä eniten? Rakastan, kuinka hän vangitsee tunteita niin elävästi. Se herättää tarinan eloan. Täsmälleen. Minun pitäisi kokeilla sitä ja kirjoittaa oma tarinani. Se kuulostaa mahtavalta idealta. Mitä kentäjä ajattelet? Ehkä sekoitus seikkailua ja romantiikkaa. Se voisi olla todella koukuttavaa. Oletko jo miettinyt hahmojasi? Oppitunti 82. Edisonin perintö. Huomenta Anna. Tiesitkö, että Edison kuoli vuonna 1931? Kyllä. Hän oli innovaatioiden keskeinen hahmo. Vaikka Edison oli erittäin luova mies, hän kohtasi monia haasteita. Totta. Hänen sinnikkyytensä on todella inspiroivaa. Mikä oli mielestäsi hänen suurin keksintönsä? Sanoisin, että hehkulamppu muutti maailmaa dramaattisesti. Täysin. On vaikea kuvitella elämää ilman sitä. Ja hänellä oli myös monia muita keksintöjä,
jotka muuttivat teknologiaa. Oppitunti 83. Budjetointi viisaasti. Hei Anna, meidän pitäisi pysyä budjetissamme tässä kuussa. Ymmärrän täysin. Suunnittelemme menomme huolellisesti. Kyllä, meidän on priorisoitava tarpeemme toiveiden edelle. Oikein. Toivotaan, ettemme mene yli laidan ulkona syömisessä. Täsmälleen. Kotona ruoanlaitto voi säästää paljon. Ja se on myös terveellisempää. Mitä aterioita meidän tulisi valmistaa? Entä yksinkertaisia pastaruokia? Ne ovat nopeita ja herkullisia. Oppitunti 84. Kuntoharjoittelu. Huomenta Anna, kokeilen joogaa ja painonnostoa tällä viikolla. Se kuulostaa mahtavalta. Missä joogaat? Lähistöllä on studio, joka tarjoaa kursseja aloittelijoille. Hienoa. Olen kuullut joogan olevan fantastinen joustavuuden kannalta. Kyllä, ja se auttaa myös rentoutumiseen. Oletko kokeillut sitä? Minulla on. Se todella selventää mieltäni. Ehkä joskus mennään yhdessä. Oppitunti 85. Jokiristeilysuunnitelmat. Huomenta Anna, älkäämme unohtako Tonavan risteilyä. Kyllä. Laske minut mukaan, tästä matkasta tulee upea. En malta odottaa, että pääsen näkemään kauniit maisemat joen varrella. Täsmälleen. Ja ruoka näillä risteilyillä on yleensä fantastista. Voi, tykkään kokeilla paikallisia ruokia. Oletko tarkistanut matkasuunnitelman? Ei vielä, mutta odotan innolla, mitä pysähdyksiä teemme. Se on rentouttava ja hauska tapa tutustua. Oppitunti 86. Suunnittele yhdessä. Hei Anna, kuulostaa ihanalta. Suunnitellaan se pian. Täysin. Tarkistan aikataulumme löytääkseni sopivan ajan. Hienoa. Se on meille rentouttava ja hauska pakopaikka. Kyllä. Voimme tutkia, syödä ja nauttia näkymistä yhdessä. Odotan innolla upeiden muistojen tekemistä. Minä myös. Viimeistetään yksityiskohdat tällä viikolla. Täydellinen. En malta odottaa, että pääsen suunnittelemaan.